Morjesta, rakkaat konkelot. Otetaan tähän mukavasti torstai-iltaan pikkunen hiki päälle ja tehdään pikkusen puita. Ajellaan murrekalla ja peräkärillä, vinoillaan niitä ja otetaan lopuksi vielä katsotta, miten paljon mahtuu kottikärryyn verrattuna tuohon murrikan peräkärryyn. Niin, ei siinä mitään. Ruvetaan hommi tulukkehan kannustamaan. Joo, eli tätähän sitä puun kassausta riittää. Tuossa sottaili, että kyllä se tuo kärri on vaan melko se iso. Verrattuna esimerkiksi kottikärri. Niin aika paljon mahtuu puita kerralla siirtämään tuonne varastoon. On vielä vähän kosteen kopsakoita, mutta epäilen, että kuivuu paremmin tuolla katoksessa kuin tässä taivas alla. Mukava lämpötila on täällä. Reipas 23 varmasti. Yhtään ei ollut motivaatiota aloittaa tekemään, mutta otinpa sitten kameran mukaan. Se vähän lisää sitten sitä motivaatiota. Että sapi kontentti. Kontentti. Et tehdä tästä monennäköistä kamerakuvaa kulmaa ja kaikkea muuta tuossa oli ajatusta, että laitetaan tähän video. Saapa nähdä, miten se onnistuu. Joo, mutta kyllä tosiaan, niin melkein tämmönen pohjapino mahtuu kokonaan tuo kärrin kyytti. Että todennäköisesti tuo mahtuu kottikärryyn ja tähän mahtuu ainakin kolminkertainen määrä. Mutta lähdetään lyömään pinnoa. Näistäkin puolet putoaa matkan varrelle.
helle vaikuttaa niin paljon, että tekee ajovirheitä. Ei saa käsijarru pielen ja jarru sijasta painaa eteenpäin. On aivan vetämätön voimaton olo. Tänne tosiaan paistaa mukavasti tuo ilta-aurinko sisse, niin se kuivattais näitä. Siitä ihan hyvät pinot tullu. Tähän vielä toinen rivi. Haltit kävi pesukonnassa. Ne siellä rankkasatteessa kävi vähän haisemmaa. Kastuvat ja eihän ne missään kuiva, kun ei oo uuni lämmin. Joo, otetaan kottikärryt vielä. Ettei mene ihan moottoriurheiluksi tää touhu. Joutuu vaan kävelemään, tää ei oo kiva juttu. Riisi ja kanakastike tuntuu alakkaan nousuva ylös, kuten sä punnerrettaa. Ei joskus tämä pino ennen tästä tätä hellapuuta. Oh, tähän peräkärrillä mä niin yksi tämmönen täyskorkee pino, niin ootahan 4 peräkärrellistä. Eli aika paljon mahtuu tuohon murrikan kärriin. Tähän ei niinkään. Eli murrikassa niinku tämmösiä, niin sehän oli paljon leveämmälti ja niitä mahtui 2 vierekkäin. Tää kottikärry ei oikein mahu. Parastahan tässä on, että tällä kottikärryllä pääsee nyt tuonne alamäkkeen. Oikein kukkura vielä laitettu. Siinähän niitä olisi vielä vähän. Oi, oi, oi. Murrikka on siinä. Eli siinähän on vertailuks, että tuommonen ja versus tämmönen. Ja syvyyttäkin hän täällä on paljon enemmän. Joo. Mutta eipä siinä mitään. Jos joku olisi tekemässä tällä samaa aikaa kuin tällä, kyllähän tää homma joutus hirvittävästi. Mutta toistaiseksi painettaa yksin. Joo, jotta semmoset lysti iltapuuheet oli vähän kerrallaan, eikä repimään tässä, että ei mene kään maistumaan puulta. Mutta eipä siinä mitään. Minäpä jatkan tästä vielä loppuun tuonne pinnoon.
Ja sen jälkeen lähden suihkuun ja leppäilemään. Huomenna on onneksi taas perjantai. Sehän perjantai on paras päivä viikosta. Viikosta vaan mitä. Yes. Hyvä. Kiitoksia kun maltoit olla mukana hengessä ja palauttaa asiaa. Viimeistään sunnuntaina live-hommani, jossa tehdään tuo. Morjens.